I dropped some new merch and it's selling like a car church. Vahvaa Jake Paul vevelä ineen, koska mä oon niin luova ihminen, että mä en muuhun pysty. Heo, se on Lakko tässä, terve. Ja nyt kun me ollaan kerrankin kokoonnuttu jälleen kaikki yhteen tähän tämän videon äärelle, niin mä voin ylpeänä sanoa, että Lakko X Core-mallistoa saa jälleen kaikista Suomen Jack and Jones-liikkeistä tästä päivästä eteenpäin. Elikkä niitä saa jo nyt. PS, te saatte kans sitä Minecraft-videoa, koska viime videoon tuli 50 000 tykkäystä. Nyt tulee myyntipuhe. Kuunnelkaa tarkasti. Kattokaa miten hyvältä te näytätte, kun teillä on tämmönen paita. All the fitness you need is in this shirt. Jatkossa teidän ei ole pakko enää edes treenata. Kun te rokkaatte Lakko X Core-mallistoa ja alatte vetää vaikka leukoja, niin teillä on niin paljon voimaa, että teidän leuat otetaan, kun tulee alas sieltä ovenkarmeista. Mä uskon, että mulla aukeis helposti ovet jonnekin kiinteistövälittäjän uralle, koska nämä mun myyntipuheet on täyttä priimaa. Pelkkää timanttia. 100% legit shit. Noni, enough. Pitää mennä eteenpäin tässä videossa. Tää menee taas tähän niinku ulosteen jauhamiseksi. Eli kesäkuun ensimmäinen päivä mä lentelin jälleen Tanskaa ja käytiin vähän kuvauttamassa tätä uutta mallistoa. Käytiin ottaa vähän promokuvia. Ja minä kuvasin sitä päivää. Mutta toi matsku, mitä te näette videon alussa, niin se ei ollut mun kuvaamaan. Ja onneksi siellä Tanskan päädyssä oli sitten erillinen kuvaaja, joka sai kaiken näyttämään kauniilta. Kun mä aloin väsyneenä heilumaan siellä oman kameran kanssa, niin siellä ei paljon ole semmoista järkevää matskua jäänyt talteen tuonne muistikortille. Et tässä on kaikki, mitä mä saan omaa kameraa talteen siltä reissulta. Olkaa hyvä! Hei! Kello on 6. Eikä mä väsytä yhtään. Mä oon nukkunut vaan muutaman tunnin, mutta tänään on niin siisti päivä, et ei vaan niinku malta olla paikoilla ja ei malta olla nukahtamatta. Nukahtamatta. Tässä passikin on täällä jossain. Meillä se lähtee ilman passia hivasta. Koska kone tulee tänään aivan täyteen ja ei lähtenyt hivastuista. Kiitoksia. Moi moi. Okei, hyvä. Tanska on saavuttu tälleen niinku muutama tunnin matkustamisen jälkeen, käytiin Oslon kautta suoraan tänne Tanskaa. Vähän kiireisellä aikataululla meillä on täällä nyt 4 tuntia aikaa. Cool, valot aika, se tapahtui. 4 tuntia aikaa ottaa kuvi, mikä on homman nimi, niin minä, Jack and Jones, yhteistyö, Lakko X Core, se saa jatkoa. Tää on niin siisti. Tää kyllä poikkeaa vähän tästä arjesta, että käydään vähän Tanskassa kuvailee. Tuolla taustalla asetellaan vähän vaatteita rekille ja vähän sovitellaan semmosia outfitteja valmiiksi. Kai mulla on tossa meikkikin vielä, en tiedä. Vähän niinku takki avoina tullut tänne paikalle vaan, että tuonut vaan itteni tänne. Nää on näitä juttuja, mitä on vähän vaikea sillä käsittää. Et se vaatii vähän aikaa ennen kuin ne tajuaa omassa päässä, että mitä niinku tekee. Varsinkin tälleen muutama tunnin nukkuneena 4 kahvikupillista ja 1 energiajuoma myöhemmin. Alkaa vähän valkenemaan päässä, että mitä tehdään. Tässä on nää kaunokaiset. Ja, okei. Okay. First outfit. Yeah. Thank you. That is talent. Pure talent. Thank you. Mä kiva opetan, että itse tehdä mitään. Man down! Medic! Mission failed. We'll get him next time. Sitten vielä takas himaa. Tuolla on Morgan Freeman. You always were funny. En oo mun matskuissa ollut oikein mitään järkeä. Ei mitään sellaista päätäkään ääntää. Ei mitään punaista lankaa. Jos mä jotain saan näyttää, mitä täällä niinku löytyy. Täällä on reppua. Ja sitten täältä löytyy lippiksiä. Myöskin erilaisia teepaitoja, huppareita, kollareita, kaikkia löytyy. Ja kun mulla on aika paljon tätä vaatetta täällä itellä nurkissa pyörimässä, niin ja jos te haluatte, että mä pidän jossain vaiheessa jotain pientä kilpailua, pientä giveawayta, missä mä antaisin näitä vaatteita teille pois, niin heittäkää tälle videolle vaikka tykkäystä, niin mä näen siitä, että oikeasti haluatte noita ja mä voin niitä jakaa sitten teille. Tai sitten vaan tykkäätte, koska Minecraftia on tulossa. Mut jos mä pidän joku skaba, niin sitten siihen kyllä tulee osallistuja aika paljon, joten jos sä haluat pelata varman päälle, niin kannattakaa tsekkaamassa ihan Jackerin myymälöstä. Joten mulla ei nyt tässä enää muuta ilmoiteltavaa. Ehkä mä seuraavaksi istuskelen tuolla ja pelailen sitä Minecraftia. Kiitos, että katsoit videon. Toivottavasti pidit tästä videosta, tai toivottavasti pidät tästä mallistosta. Me nähdään sitten ensi videon parissa. Se on Lakko täällä. Peace!